Moi! Mä taas täällä. Tässä. Säätkö tyttö? Ootapas. Kirjoitetaan nimi. Lätkä. Tyttö. YKKN. Sitten salsa. Ei saa katsoa yhtään. No niin. Katso vaikka tuonne. Hetkeksi aikaa. Anta. Noin. Saatte nähdä mun hienon tyypin. Te näette varmasti tässä on mun tyyppi, lätkätyttö. Nää on mun kavereita. Piiloudetaan tyyppi. Mulla on tämän verran raha. 132. On kohta 12, muuten ihan. Tässä. Nollatimua. Joo. Teille asia, että menemme katsohuoneeseen. Ja tässä kirjoitetaan vaikka moi. Ja sitten hyväksy. Joo. Missä minä olen? Noin, tossa. Tässä on hyvin tyyppiä. Kun mun tyyppi ei vain ole. No tossa se nyt näy. Noin. Elikkä mä etin poikiksen. Koska mulla on nyt minut aina. Sitten mä oon tosi yhtä ikävää. Tässä ei ole hirveä. Vaihdetaanpa ranta. MSP on todella hyvä peli oikeesti. Pelatkaa. Se on hauska. Tai siis tosi kiva, kun mun tyyppi on 11 levelillä. Ja mulla on yksi lemmikki. Voin näyttää. Tässä on mun lemmikki. Oi, tyyppiä tuli pilkky. Hihi. Mutta no niin. Näytän tosi uusi lemmikki. Se on tässä näin uusi. Ja oikeastaan se maksaa 750. Nää on vanhoja. Mutta mä näytän nää bonia. Tää on se ihku ja uusi. Tää on myös uusi. Tää on puoliksi uusi, puoliksi vanha. Tää on vanha. Mutta se on ihana. Tää on myös ihana ja vanha. Tää on todella ruma. Sitten tossa on peli. Ja tossa on mun elokuva. Haluaaks te vaikka nähdä mun elokuvat? Paitsi ei tässä näy hyvin, tässä ei tässä ole. Hirveä Sari, mä pelleilen. Ja mun tyyppi on tosi kiva. Pyytäkää vaikka kamoks, mutta mun kamo täy. 12 levellä sitten. Tää on mut yksi pesupaikka vapaa, elikkä noin. Pesupaikka vielä vapaa. 2 pesupaikkaa. Siis vaan 1 pesupaikka. Ja toinen pesupaikka. Hei, joku ehkä erottanut musta nyt. Kuka se on? Ai niin, jos se on tosi ärsyttävää. No niin. Mä näytän, miten tehdään hienon tyypin. Kirjaudutaan aika tästä. Just. Sitten tuossa tulee tällainen. Kyllä, kirjaudun. Oot tyttö vai poika? Paina siihen. On nyt tabletilla, ei hyvin.
Mä otan ainakin tän ihon. Se on ihan iho. Ja noin. Valitettavasti teidän pitää valita teidän hienon tyypin. Niin. Kirjoita nimi vaikka Salsana. Mä vaan näytän nyt teille tätä. Ei sitten. Mutta sen muun saanko sitten näette sen. Mä näytän käytte siellä. Tässä mä tiedän. Noin. Sitten painat äsken OK. Joo. Tabletista ainakin tulee tänne. Sitten tulee tällainen. Tervetuloa. Ja huutomerkki. Valitse joku näistä kivoista lahjoista. Ja myös siitä tulee tällainen lahja, tällainen lahja, tällainen lahja. Ja mie otan tämän aina. Ja sitten tulee housu. Tervetuloa. Huutomerkki, valitset joku näistä kivoista lahjoista. Niin mä en ehtinyt äsken ottaa. Vaikkapa nyt olemme tonna levettiä. Siis 0 leveli. Ja olemme 200 euroa. Vaikka nytten. Hei. Arvaa mitä. Mä voin näyttää kuka hacker. Ei kande ottaa sitä kaveriksi. Ei ikinä. Tämä on sinkku. Se nimi on Bobka. Ja tällainen. Älkää ikinä toi hakkeri. Se hakkas mun tyypin 5 kertaa. Joo. Ja toinen. Ota, se nimi on pitkä. Tässä, missä se typerää. Tän. Minttupop 1, 2, 3. Tää myös on hacker. Siis hackeri. Älkää edes ottako niitä kamuksi. Ja noin, tää video loppus.